Okei. Oho, täällä on Doge. Eiku mikä? Eiku Joonas. Doge Joonas. Onko siellä nyt täysrivi? Puuttuuko joku? Oikealle vielä joku yksi. Siellä on istumapaikka tossa siellä. Sinne pitää meidän on jonostaa. Tää on kunnon kirkkovene. Sitten Vesa ohjeistaa, koska tehdään vetoja, koska on vaan toinen puoli jollain tavalla. Ja sitten vaan niin tämmöisellä sotuliikkeellä. Tää on paras paikka. Lähdetään liikkeelle, joka on vierustoverienne. Okei, mä oon muutama komentoja. Soutu. Vai veto? Veto ja sitten jos toi lähtee kallistamaan määrän suuntaan, esimerkiksi vasen stop ja sitten vasen puolella jatkaa soutamasta ja taas vasen jatkaa. Kuulostaako järkevältä? Joo. Okei. Lähdetään kokeilemaan. Liikasta. Okei, go. Veto. Mä yritys lähteä. Okei, veto. Vasen stop. Joo. Oikea jatkaa veto. Vasen jatkaa veto. Yhdessä. Huuda ne vedot. Huuda vedot. Okei, vasen stop. Oikea veto. Okei, vasen mukaan veto. Okei, kaksi stop. Nyt oikea jatkaa veto. Vasen tulee mukaan, niin kaikki yhdessä veto. Okei, vasen stop. Oikea uudestaan veto. Se voi olla, että näyttää menee. Olisiko mun meni tää yhteys? Se yhteys säilyy, jos se kuva näkyy, sen pitäisi säilyä. Mutta teidän pitää vetää, se on nopea kiihtyvyysveto siihen. No niin, nyt kääntyy. Nyt kaikki vetää oikein. Kaikki mukaan, veto. No niin, nyt lähtee. Oi! Nyt on oikein puoli vetää täysin. Vasen veto. Kaikki mukaan, veto. Vasen pois, oikea, veto. Kaikki mukaan, veto. Täydellisesti klipattu noin teksturit. Hyvä. Oikea seis, vasen veto. Vasen seis, oikea veto. Vasen mukaan, kaikki yhdessä, veto. Oikea seis, vasen, veto. Vasen, kaikki. Oikea. No niin, nyt löytyy. Itse asiassa on väsynyt. Vasen. Okei, eikö se siihen janua jää kiinni? Jääkö se kiinni siihen? Randomisti. Pääs me läpi tämä. Okei, oikea seis, vasen. Et se on ihan kiinni. Okei, kokeillaan nyt pelkää vasen seis, oikea. Ei. Eikö me lopeteta tähän? Mulla on ainakin kauhean hiki.